Mä olen Teemu ja tämä on Rahoituskierros podcast. Tervetuloa mukaan kuuntelemaan. Tässä podissa keskustelen foundereiden kanssa startuppien rahoituskierroksista. Kuulet inspiroivia tarinoita monia rahoituskierroksia toteuttaneilta ja miljoonia euroja sijoittajilta keränneiltä perustajilta, jotka paljastavat parhaat oppinsa rahoituksen keräämiseksi. Lähde mukaan oppimaan, kuinka rahaa kerätään ja keneltä, oli kyseessä sitten Friends, Family and Fools tai satojen miljoonien rahoituskierros. Tänään mun vieraana on Avenue Biosciencein toimitusjohtaja ja kanssaperustaja Tero-Pekka Alastalo. Tervetuloa mukaan, Tero-Pekka. Kiitoksia, mukava olla täällä. Kerro ihan aluksi susta itsestäsi. Miten susta on tullut yrittäjä, mitä sä oot tehnyt ennen sitä ja tämmöisiä juttuja? Joo, tosiaan Tero-Pekka Alastalo nimi ja asun Kaliforniassa, siellä on ollut jo pitkälti toistakymmentä vuotta parilla eri reissulla itse asiassa ja mun tausta on tuolta lääketieteen puolelta. Et mä oon valmistunut aikanaan lääkäriksi Turun yliopistosta ja sitten erikoistunut lasten tauteihin ja lasten kardiologiaan. Että musta piti tulla lasten sydänlääkäri ja tämmöinen niin kuin akateeminen lasten sydänlääkäri. Et tehnyt tosi paljon tutkimusta. Tein aikanaan väitöskirjan solu- ja molekyylibiologiasta ja ollut aina tosi kiinnostunut luonnontieteistä ja erilaista ongelmien ratkaisusta, varsinkin tuo niin tutkimus- ja tiedepuolella. Ja se on aina ollut semmoinen niin kuin dominantti osa mun niin kuin uraa. Ja luonnontieteet on ollut itse asiassa aina mulle semmoinen iso kiinnostuksen aihe jo lapsuudesta lähtien, että aina ollut enemmän tai vähemmän biologisten asioiden parissa. Ja varmaan se on niin kuin johti aikanaan siihen, että lähdin myös Stanfordille tekemään postdocia, joka oli sitten semmoinen niin kuin elämää mullistava kokemus. Olin siellä 3 vuotta tutkijana ja se varmaan oli semmoinen niin kuin käänteen tekevä vaihe elämässä. Hei, tuosta mä haluan heti kysyä lisää, koska jos täällä on nuoria ja opiskelijoita tai sitten vasta valmistuneita, niin kerro tästä, niin kuin, miksi se oli niin kuin elämää mullistava kokemus. Sanotaan, että mä olin täällä tehnyt väitöskirjan ja se oli tietenkin, siitä oli jäänyt semmoinen niin kuin tietenkin jälki, että mä olin erittäin kiinnostunut tietenkin tutkimustyöstä ja se oli tavallaan se kärpäinen oli purru ja mä tein sitten kuitenkin kliinisen vaiheen, eli erikoistuin lastenlääkäriksi ennen kuin lähdin postdociksi. Et siinä mulla oli semmoinen pieni sapatti niin kuin tavallaan tutkimustyöstä. Ja kun mä pääsin sitten lopulta, löysin paikan Stanfordin yliopistosta, sekin oli osittain niin kuin vahinko, mutta päädyin sinne, niin kyllähän se vaan se niin kuin tavallaan se leveli, missä siellä niin kuin tehdään tutkimusta ja ne ihmiset, jotka siellä ympäröi sua ja sitten tavallaan se koko piilaakso, niin kuin atmosphere, mikä siellä oli, niin kyllä se oli semmoinen niin kuin, vähän niin kuin seinäänpäin juoksu, kun tuli Suomesta niin kuin positiivisella tavalla. Se oli semmoista niin kuin rakkautta ensisilmäyksellä. Mä aina tykännyt tehdä asioita voimakkaalla intohimolla ja nyt yhtäkkiä mut ympäröi satoja ja tuhansia ihmisiä, jotka näyttää tekevän samanlaisella intohimolla työtä, että olihan se kaliberi oli niin kuin uskomatonta ja se semmoinen niin kuin kunnianhimo siinä tekemisessä ja omistautuminen. Niin mä jotenkin tunsin, että mä olin tullut kotiin määrätyllä tavalla. No, mutta hei, kerro lisää vielä sun taustasta. No joo, siis sitten toi Stanfordilla tosiaan olin 3 vuotta ja sieltä palasin sitten takaisin Suomeen, jossa mä sitten tulin tekemään tänne mun lasten kardiologian erikoistumista ja perustin myös oman tutkimusryhmän silloin. Ja sieltä ryhmästä itse asiassa meni muutama väitöskirjakin jo valmistui. Ja oli tuossa Biomedicumissa ja täällä niin kuin HUSissa puuhastelin. Ja mullahan oli silloin, kävi Stanfordilla, että mä tapasin siellä tulevan co-founderin Samuel Myllykankaan ja Kaliforniassa oli myös mun vanha tuttu lääkisajolta Juha Koskenvuo. Ja Samuel kehitteli siellä Stanfordilla uuden tämmöisen sekvensointistrategian. Me elettiin semmoista aikakautta, milloin tämä tämmöinen next generation sekvensointi oli just niin kuin puhkeamassa kukkaan. Ja sä puhut geeneistä. Niin, geenien sekvensoinnista. Että me käytännössä niin kuin Samuelin kanssa, kun mä seurailin Samuel Myllykan kanssa tätä teknologiakehitystä siellä Stanfordilla, niin tietenkin innostuin tosi paljon sitä teknologiasta niin kuin oman potilastyön kannalta ja näin sillä paljon niin kuin mahdollisuuksia parantaa sitä työtä, mitä mä itse teen. Ja tavallaan siitähän me lähti se niin kuin tavallaan Blueprint Geneticsin tavallaan synty, tavallaan lähti siitä liikkeelle. Eli vähän perustettiin sitten startuppi. Se oli Stanford spin-outti, mutta perustettiin se täällä Helsingissä. Et mulla oli semmoinen niin kuin erikoinen kuvio tuolla
Mä olin niin kuin erikoistumassa lasten sydäntauteihin, mulla oli oma tutkimusryhmä ja sitten oli vielä startupi Biomedicumissa, että se oli semmoinen vähän hullut pari vuotta siinä. Kiirettä piti. Joo, silloin oli kiirettä, mutta äärimmäisen mielenkiintoista työtä. Ja tietenkin se startup lähti sitten vetämään, niin mä päätin ottaa sapatin näistä niin kuin kliinisistä ja pikkuhiljaa myös sit tutkimushommista ja sitten se vei mennessään. Sitä kautta susta sitten tuli yrittäjä. Joo, niin kuin joku aina sanoi, että miten susta tuli yrittäjä. Mä sanoin, että mä tapasin vääriä ihmisiä Stanfordilla. Eli oikeita ihmisiä tietenkin tässä tapauksessa, mutta se oli vähän niin kuin vahinko. Ja tietenkin ehkä semmoinen uteliaisuus ja kiinnostus tämmöisiä niin kuin uusien haasteiden suhteen oli varmaan kyllä yksi semmoinen niin kuin oikeastaan niin kuin selittävä tekijä, että tuohon oli sillä suhteellisen helppo lähteä, koska se oli semmoinen niin kuin osa-alue, mitä mä en ollut koskaan kokeillut tai nähnyt tai testannut. Olin kuullut ja nähnyt tietenkin startuppeja maailmassa ja en mä ollut ikinä ajatellut, että musta tulisi mitään yrittäjää. Että se oli vaan, sattui tähdet, oli oikeassa asennossa, kiinnostava projekti, loistavat tyypit ympärillä, niin lähdettiin pelottomasti tekemään. Jälkikäteen kun katselee, niin olihan se ihan hullua, että lähdettiin tekemään niin noin vaikeita startuppia. Ja ehkä se alun kuva, että hei, tämähän on helppo juttu, niin ei ehkä ollut sitten ihan totta. No joo, eihän se, kyllähän siinä oli paljon semmoisia romanttisia ajatuksia, jotka sitten arki palautti maan pinnalle. Mutta kyllä mä täytyy sanoa, että meillä oli loistava tiimi ja olihan meillä loistava teknologia. Me oltiin myös ehkä oikeassa tavallaan paikassa oikeaan aikaan. Eli tämä tosiaan geenien next generation sequensointi oli just silloin niin kuin puhkeamassa kukkaan. Ja me oltiin satuttu perustamaan niin kuin vielä firma tälle alalle, niin sanotaan, että olihan se, meillä oli niin kuin sanotaan tähdet oli oikeassa asennossa sen firman kanssa. Ja mun mielestä meillä oli tietenkin loistava tiimi, niin me satuttiin onnistumaan sitten tässä meidän niin kuin hankkeessa varsin hyvin. Tämähän ei ole sun niin kuin ainut firma, jossa sä oot ollut yrittäjänä, tämä Blueprint Genetics, vaan sit sä oot ollut myöskin mukana Cardiosignalissa ja nyt tämä uusin, mistä tänäänkin vielä puhutaan lisää, niin on Avenue Biosciences. Joo, kyllä. Kerro niistä. No joo, nyt on tosiaan 12 vuotta ollut startup-maailmassa niin kuin enemmän tai vähemmän päätoimisesti, että Blueprint Geneticshän myytiin vuonna 2020, eli me saatiin siitä exitti silloin ja mä olin sitten semmoisen 1,5 vuotta uuden omistajan toimessa, mutta siinä kohtaa rupesi olemaan kuitenkin melkein 10 vuotta sitä aihetta alla ja tämmöinen uusi corporate-maailma, niin se jotenkin se liekki vähän rupesi hiipumaan. Tämä on tämmöinen serendipity-aspekti. Mä itse asiassa tiedän Cardiosignalin toimitusjohtaja Juuso Blomsteri jo lääkisajoilta, mutta siinä kohtaa ei oltu hirveän pitkiin aikoihin oltu yhteydessä, mutta itse asiassa toi Piilakson tuttu Risto Lähdesmäki oli törmännyt tähän startuppiin ja tuli juttelemaan mun kanssa ja siitä alkoi keskustelut sitten Juuson ja Cardiosignal-tiimin kanssa ja tavallaan innostuttiin siitä teknologiasta, joka on tämmöinen uusi digitaalinen biomarkkeri sydäntauteihin. Käytännössä pystytään muuttamaan modernit älypuhelimet käytännössä sydämen kuvantamislaitteeksi. Eli mahdollistaa tämmöisen todella voimakkaasti skaalautuvan, matalakustanteisen strategian sydäntautien diagnostiikkaan. Ja tietenkin mä innostuin tästä tosi paljon. Me sitten kerättiin käytännössä Piilaaksosta tämmöinen syndikaatti, investoitiin niiden seed funding roundilla ja mä hyppäsin boardiin, Cardiosignalin boardiin ja olin siellä sitten boardissa jonkun aikaa ja sitten vaan niin kuin innostuin enemmän siitä. Mä olin tietenkin kardiologitaustaa, niin se oli kiva olla itse asiassa niin kuin tekemässä taas ammattia vastaavaa projekteja, ainakin lähempänä sitä. Ja mä sitten hyppäsin 21 syksyllä itse asiassa päätoimisesti Cardiosignaliin. Mä halusin silloin pois Blueprintilta, että se oli kuitenkin jo tavallaan muuttunut firma ja sitä oli tullut tehtyä. Ja lähdin auttamaan Cardiosignaalia, eli perustettiin USAhan yritys sitten ja toiminta. Tavallaan vähän niin kuin rinse and repeat, mitä mä tein Blueprintilla. Mähän olin silloin Blueprintilla se vapaaehtoinen founderi, joka muutti USAhan avaamaan sitä USA-operaatiota. Sitä kautta mä sinne päädyin tosiaan takaisin. Ja Cardiosignalilla ehdin sitten olemaan melkein 3 vuotta päätoimisesti, kunnes tuli tämä Avenue Bioscience Opportunity vastaan. Ja tämä on ihan uusi juttu niin sanotusti ainakin paperilla, koska firma on perustettu nyt elokuussa 2024, eli ei ole kovin vanha vielä tausta siinä. Kerro hei siitä, että mitä Avenue Biosciences tekee.
No joo, Avenue Biosciences on taas Helsinki-yliopisto spin-outti, että nämä kaikki startupit on tavallaan, niissä on yksi sellainen selkeä punainen lanka, no akateemisia innovaatioita, joita on lähdetty kaupallistamaan. Ja Avenue Biosciences tulee tuolta Ville Paavilaisen ryhmästä Helsingin yliopistosta. Niillä on uusi tämmöinen high throughput engineering platform käytännössä niin kuin määrättiin proteiinien muokkaukseen. Tässäkin on itse asiassa mielenkiintoinen tarina sinänsä, että mä ja Ville, me ollaan tavattu aikanaan Piilaaksossa, itse asiassa kiipeilykivillä, että mä harrastin kalliokiipeilyä. Ja Ville Paavilainen oli myös postdokkina Kaliforniassa samaan aikaan ja sieltä sattumoisin tavattiin. Ja sitä kautta tultiin kavereiksi ja ystäviksi ja sen takia ollaan sitten vuosia pidetty yhteyttä ja Ville rupesi jossain vaiheessa puhelemaan mulle tästä hänen teknologiastaan ja innostui siitä ja ollaan sitä tavallaan niin kuin pohdiskeltu jo varmaan 2-3 vuoden ajan. Sitten tämä projekti tuli siihen tavallaan vaiheeseen, että tulokset oli riittävän kovia ja niitä oli tarpeeksi. Niin me päätettiin, että nyt tämä kannattaa kyllä niin kuin kaupallistaa tämä teknologia. Eli sitten tavallaan Villen tiimi pyysi mua sitten lähteä mukaan vetämään sitä ja mä sitten katsoin, että tässä on nyt semmoinen opportunity, että mä voisin lähteä jeesaamaan niitä. Niin käytännössä ne porukka rekrytoi mut sitten siihen toimariksi ja yhdeksi co-founderiksi ja siitä lähti Avenue Bioscience liikkeelle. Mutta tosiaan tehdään proteiinimolekyylien käytännössä tämmöistä high throughput muokkausta ja tällä pystytään niin kuin parantamaan tämmöistä niin kuin tavallaan nykypäivän ja tulevaisuuden proteiinilääkkeiden tuotantoa ja niiden ominaisuuksia. Jälleen kerran sanotaan, että aika tämmöisellä startupilla on mahtava, koska nämä proteiinilääkkeet on tällä päivänä varmaan kuumin alue lääketieteen lääkekehityksessä. Puhutaan synteettisistä proteiineista, vasta-aineterapioista, mRNA-rokotteista, YMS, että nämä on niin kuin varmaan näiden niin kuin aikakausi on nyt. Tietenkin nyt on tullut vielä Nobel-palkintoja näille AlphaFoldin pojille ja tämmöisen protein foldingin ja de novo proteiinien tuottamiseen ja kaikkeen muuhun, niin tämä niin kuin, tavallaan sektori on nyt niin kuin kuumaa. Ja tavallaan hänen tämä teknologia nyt sattuu olemaan just tavallaan prime-aikaan tulee maailmaan. Sitä ollaan lähdetty kaupallistamaan ja rakentamaan nyt. Tosiaan 3 kuukautta on alla. Pari huomiota itselläni. Ensimmäinen on tietenkin just toinoin, että startupeissa ajoituksella on väliä sekä tuossa niin kuin teidän ensimmäisessä Blueprint Geneticsissa että nyt tässä Avenue Biosciencesissa. Mutta sitten toinen on se, että itsekin olin tuossa Amerikassa käymässä. Se oli mielenkiintoista huomata, miten sä aina törmäät siellä suomalaisiin. Ja sitten sä huomaat, että ne on hirvittävän lähellä kuitenkin sua ollut niin kuin Suomessa, mutta sä et ole koskaan törmännyt. Aina pitää mennä jonnekin muualle, että törmää erilaisiin ihmeellisiin suomalaisiin, jotka on huikeita tyyppejä. Niin, no kai siinä on sitten ne ihmiset, jotka saa törmäät jossain Piilaaksessa. Ne on sitten ollut kuitenkin sellaisia ihmisiä, jotka on päättäneet tehdä semmoisen uhrauksen ja lähteä niin kuin vuosiksi testaamaan ja opiskelemaan ja kokeilemaan jotain uutta. Että kai siinä on sitten jonkunlainen filtteri, ketä sä tapaat siellä. Sun rooli on aikaisemmin ollut näissä 2 aikaisemmassa firmassa, niin sä oot ollut medical director, mutta nyt sä oot CEO. Mutta siitä huolimatta, niin sä oot ollut kaikissa firmoissa mukana myöskin tässä rahoituksen nostamisessa. Ja Cardiosignalissa jo kerroit sen, että siellä te keräsitte itse enkelisyndikaatin ja sitä kautta niin olit mukana rahoituksessa, mutta semmoinen helikopteriview, jos ottaisi näihin rahoituskierroksiin, niin kerro pikaisesti niistä ja hypätään sitten vähän syvempiin keskusteluihin. No joo, Blueprint Geneticsissähän me ei tietenkin, silloin kun me sitä pistettiin pystyyn, niin mulla ei tietenkin ollut mitään hajua rahoituksen nostamisesta, mutta kyllä me tietenkin, siinähän sitä lähdettiin niin kuin opettelemaan. Totta kai silloin meillä oli toimitusjohtajana Tommi Lehtonen, joka oli jo vähän kokenut kettu. Se oli itse asiassa niin kuin varmaan yksi meidän salaisuuksia, että me otettiin Tommin mukaan meidän founder-tiimiin, että me saatiin se projekti lentää niin nopeasti, että mun mielestä aina rahoituksen nosto on määrätynlainen tiimiefortti, että siinä on niin kuin tarvitaan musta niin kuin siihen tarvitaan se kova tiimi, nostaa se rahoitusta. Totta kai toimitusjohtaja kantaa sen niin kuin varmaan semmoisen ison vastuu siitä ihan niin kuin viimeisestä kanssakäymisestä investorin kanssa, mutta se koko due diligence-prosessi ja se valmistautuminen niihin, niin sehän on semmoinen tiimiefortti. Ja me ollaan oikeastaan kaikissa firmoissa käytetty tosi paljon myös sitä tiimieforttia ihan siinä pitchauksessakin ja investoritapaamisissa. Että kyllä niin kuin Blueprint Genetics ajolta, niin kyllä me ollaan istuttu useissa investorimiitingeissä Tommin kanssa yhdessä ja varsinkin siinä kohtaa, kun investorit kiinnostuu, niin ne usein haluaa tavata muuta jengiä ja sitten se pitchaaminen leviää helposti niin kuin siihen tieteen ja teknologian puolelle ja tulee muitakin kavereita pöytään kuin pelkästään CEO.
Eli rahoituksen kokemukset tietenkin lähti kasvamaan Blueprint Geneticsin ajoilta. Ja tietenkin CardioSignalissa, kun mä olin USAssa, niin mä tein tosi paljon investoritunnusteluja. Että tuli semmoinen 50-60 investoritapaamista varmaan per vuoteen niin kuin siellä. Et siellä kuitenkin jatkuvasti tavallaan pitchattiin meidän niin kuin tätä teknologiaa. Ja se strategia oli tietenkin koko ajan yrittää tavallaan tuoda sitä teknologiaa framille. Mä tiedän, että monet näistä investori kuitenkin, siinä kohtaa kun sä haluat reisata rahaa jonain päivänä, niin se semmoiset niin kuin pitkäaikainen suhde on niin kuin tärkeä. Et meillä oli jatkuva semmoinen niin kuin pitchaaminen päällä. Sehän on just noin, että niin kuin rahan hakeminen on helpointa silloin, kun sä et tarvitse sitä. Niin. Ja sitten toinen asia on just näin, että kun harva kirjoittaa sekin, että tuossa on sulle 5 miljoonaa ekalla tapaamisella, vaan kyllä sun pitää rakentaa jonkinlainen suhde niihin. Ne katsoo, että voiko mä luottaa suhun ja niin edespäin. Niinpä. Sanotaan, että CardioSignalin aikana tuli tietenkin tosi paljon pitchattua. Mekin nostettiin 3 enkelikierrosta, varmaan puhunut 50-100 enkelille CardioSignal-projektista ja sitten varmaan ollut siinä semmoinen niin 40-50 VC-tapaamista. Varmaan sen CardioSignal-projektin aikanakin pelkästään, että sanotaan, että se semmoinen niin kuin pitchaaminen, firman teknologian ja vision myynti on ollut enemmän tai vähemmän niin kuin keskeinen osa ammattia viimeiset 12 vuotta. Ehkä Blueprintin ajalla sitä niin kuin VC-pitchausta oli vähemmän, mutta siellä vastaavasti pitchattiin sitten kaikille mahdollisille muille tahoille tätä teknologiaa ja sitä visioa. Ja tietenkin nyt Avenue Biosciencessa tietenkin vedin tuon rahoituskierroksen noston. Et kyllä tässä on niinku pitchaaminen ja pitchausdekit on tullut aika tutuksi viimeisten vuosien aikana. Mutta hei, palataan vielä takaisin näihin rahoituskierroksiin vähän myöhemmin, mutta aloitetaan vielä siitä, että miten tämmöisestä tutkijasta transformoidutaan yrittäjäksi. Niin kerro siitä transformaatiosta ja sitten toiseksi se, että mitkä niin kuin oletukset oli ehkä aluksi niin kuin ruusuisia ja mitkä sitten romuttu ja missä se realismi löytyy? Toi ei ole ihan helppo kysymys, mutta kyllähän se transformaatio sieltä tutkijalääkäristä yrittäjäksi niin oli myös osittain semmoinen kivulias prosessi. Ihan varmasti. Että se vaati semmoista määrätynlaista nöyryyttä kuitenkin se, että sä olit niin kuin lääkärinä juossut tuolla niin kuin tieteellisissä konferensseissa ja sä olit ollut semmoinen niin kuin tiedemies, lääkäri, semmoisella niin kuin statuksella, niin yhtäkkiä sä ootkin siellä niin kuin samassa konferenssissa sun pienen jonkun startup-boothin kanssa yrittämässä myydä sun niille vanhoille kollegoille. Niin kyllä se oli semmoinen määrätynlainen identiteetti, niin kuin hitti ehkä jollain tavalla myös. Se vaatii semmoisen pienen ponnistelun. Nyt yhtäkkiä musta oli tullutkin joku ihan mä olin hypännyt jotenkin toiselle puolelle. Että siellä oli semmoisia hetkiä, kun mä mietin, että mitä mä oikein tekemässä. Mutta eihän se mikään iso ongelma siinä se loppupeleissä ollut, mutta kyllä siihen liittyy semmoisia vaikeita päiviä alkuun. Sanotaan näin, että kyllähän siis tommoinen akateeminen spin-offi, kun sä lähdet viemään uutta teknologiaa kaupallistamaan, niin sehän on hyvin tieteellinen projekti myös. Ja siinä mielessä siinä on paljon samoja ongelmanasetteluja, kun se teki se tieteellistä tutkimusta. Ja kun sä kaupallistat uutta teknologiaa, joka perustuu johonkin tieteelliseen projektiin, niin sen myynti on hyvin tieteellinen prosessi. Sun pitää vakuuttaa todennäköisesti key opinion leadereitä, tiedemiehiä, lääkäreitä, jotain ammattilaisia siitä, että sulla on nyt jotain uniikkia teknologiaa, sä oot sen hyvin validoinut, sulla on todella vahvaa dataa siihen sen eteen sen myymiseksi, että kyllä se on hyvin scientific, se semmoinen tämän tyyppiset deep tech startupit. Eli siinä mielessä se ympäristö oli tavallaan tuttu ja ne semmoiset määrätyt lainalaisuudet on musta hyvin samanlaisia, kun sä yrität vakuuttaa sun tieteellisen communityn sun omasta tutkimustyöstä tai sä yrität vakuuttaa sun potentiaalisen ostajan siitä, että sun teknologia oikeasti toimii ja siitä on jotain hyötyä. Että ei se siinä mielessä niin kauhean iso hyppy ole kuitenkaan. Totta kai siellä on sellaisia lainalaisuuksia ja uusia asioita, jotka sun pitää opetella viimeistään kantapään kautta. Kyllä. No hei, toinen on sitten rahoitus. Tutkijat hakee rahoitusta projekteilleen ja startupit hakee sitten projekteilleen rahoitusta. Niin miten niitä voisi verrata? Kyllä niissäkin jonkun verran tietenkin on samoja lainalaisuuksia. Tietenkin mun mielestä, jos mä haen tutkijana rahoitusta, niin mun sanotaan ei ainakin harvemmin tarvitse mennä vetämään mitään 10 minuutin pitchejä jonnekin.
Mutta kyllähän semmoisiakin rahoitusinstrumentteja on, missä täytyy käydä niin kuin esittelemässä sitä, mutta kyllä ne niin kuin, periaatteessa lainalaisuudet on samanlaisia. Sulla pitää olla joku logiikka siinä sun tutkimushankkeessa ja toisaalta siinä on myös sun startup-visiossa joku semmoinen, niin kuin, johon joku uskoo ja sitä halutaan rahoittaa. Mun ehkä semmoinen niin kuin elämään mullistava jotenkin kokemus oli itse asiassa se Stanfordin yliopistolla tehty postdoc-kausi. Mun pomo siellä oli tämmöinen voimakas, tämmöinen niin kuin uskovainen tavallaan tämmöiseen niin kuin myyntipitchiin ihan niin kuin tieteellisessä yhteisössä. Se pisti meidät kaikki ihan mielettömän rääkkiin siellä Stanfordilla sen suhteen, että miten me esitetään omaa tutkimusta ja tiedettä. Se oli ihan mieletön pitchauskoulu, ihan se niin kuin Stanfordin yliopiston postdoc-kausi. Ja silloin on aina jäänyt semmoinen niin kuin pari tämmöistä niin kuin oppia, mitä mä oon sitten myöhemminkin soveltanut aina, että vaikka mä vedän Stanfordilla tieteellisen esitelmän mun kollegoille omasta tutkimusprojekteista, niin se lähestymistapa pitää joka ikisessä esitelmässä olla se, että siellä kuulijana on high school student, jonka pitää täysin ymmärtää, mitä sä oot tekemässä ja miksi sä oot tekemässä sitä. Ja sitten siellä pitää, joka kerta kun esittää jotain, niin sun pitää ajatella, että siellä on kriittinen rahoittaja, joka miettii, että painaako se nappi, että rahoittaako se sua. Että se on jotenkin semmoinen niin kuin prinsiippi, että aina kun esittää jotain, niin sun pitää varmistaa, että se high school student ymmärtää, mitä sä oot tekemässä ja miksi sä oot tekemässä. Ja sitten siellä on rahoittaja, joka innostuu ja haluaa rahoittaa sitä. Että se on semmoinen niin kuin mindsetti, että aina kun sä teet mitä tahansa esitystä, oli se tieteellinen esitelmä, tai sä oot menossa investorin luokse, niin se on se semmoinen niin kuin clarity. Ja se semmoinen, se oli ehkä semmoinen niin kuin major oppi, mikä mä sain Stanfordilla. Ja sitten mä oon yrittänyt aina viljellä melkein niin kuin kaikessa. Aina kun myy jotain tai pitchaa jotain, oli se tieteelliselle yhteisölle tai investoreille, niin tämä on se semmoinen prinsiippi, jota mä yritän aina pitää mun niin kuin takaraivossa. En mä aina välttämättä onnistu siinä, mutta se on se semmoinen niin kuin pyrkimys siinä. No hei, sitten jos miettii näiden kahden maailman välisiä niin kuin isompia eroja, miten sä kuvailisit niitä? Vai onko se niin, että Stanfordin yliopistossa niin tulee tämmöinen startup-syke jo automaattisesti? Et ehkä itse ajattelen sen niin, että tämmöinen suomalainen yliopistomaailma saattaisi olla snadisti rennompaa kuin startup, jossa koko ajan on veitsikurkulla. Joo, no tietenkin, Stanfordilla tuommoinen niinku startup-ilmapiiri ja se ympäristö oli tietenkin, se on niinku hyvin käsin kosketeltavissa siellä. Sanotaan, että melkein järjestelmästi ne prime principal investigatorit, kenen kanssa tekee töitä, niin niillä on jonkinlaisia spin-outteja jo niin kuin historiassa. Vaikka ne ei ehkä tee täyspäiväisesti, niin se semmoinen innovaatio ja niiden innovaatioiden niin kuin ihan valjastaminen niin kuin startupeiksi asti on niin kuin semmoinen normiarki. Ja mun mielestä siellä myös se ilmapiiri sillä, että ammattilaiset ja lääkärit hyppää startuppeihin on niin kuin normaalia. Mun mielestä täällä se on ehkä enemmän vähän semmoista, että jos sä lähdet lääkärinä yhtäkkiä hyppää tekemään startuppeja, niin sitä niin kuin, ainakin ennen vanhaa se tuntuu vähän poikkeukselta, jopa oudolta. Ja saattaa jopa jotkut katsoa, että hetkinen, miksi sä jätät nyt tämän sun kunnioitetun ammatin. Mutta että se, ehkä se ilmapiiri on siellä niin kuin isompi sen ton tyyppisen tekemisen suhteen. Että kyllä niin kuin Stanfordiltakin startuppeja tulee aivan niin kuin uskomattomia määriä. Ja se sillä varmaan oli semmoinen, niin kuin, vaikka mä siellä sitä startuppia sillä niin miettinyt, niin se kuitenkin se semmoinen niin kuin tieteen ja sen startupin, se rajapinta on niin kuin tosi lähellä toisiaan. Mun mielestä paljon lähempänä kuin mitä se täällä on. Mennään innovaatioiden kaupallistamiseen yliopistoista. Ja niin kuin oikeastaan rahoitusteemalla, jos siihen ottaa, niin yliopistot tyypillisesti näistä hankkeista saa jonkinlaisen omistusosuuden. Niin jutellaan siitä hetki, että minkälaiset kokemukset sulla on niin kuin Amerikasta ja Suomesta? Sulla on kuitenkin erilaisia projekteja tässä. Kaikissa 3 firmassa on lisensoitu teknologia yliopistosta, että se on tietenkin yhteinen nimittäjä. Ja mun mielestä kyllähän nuo lisenssineuvottelut on aina jonkunlainen vääntö ja prosessi. Ja kyllä mä sen on havainnut, että Suomen yliopistoissa ainakin nyt historiallisesti on ollut hyvin vähän niin kuin erilainen lähestymistapa tähän asiaan kuin amerikkalaisissa yliopistoissa. Ahneempi. Niin, ehkä se on se, voi sanoa, että voi ajatella, että se on vähän ahneempaa täällä. Mutta en mä tiedä, onko se sitten myös semmoista niinku, jonkunlaista niinku pelkoa, että kun niitä yleensä niitä spin-outteja tulee vähemmän ja yritetään jotenkin niinku maksimoida, että saataisiin jostain jotain. Semmoinen niinku ainakin tuo biotekniikkapuolella monesti nuo yliopistot panostaa semmoiseen niinku royalty-ajatteluun ja minimoi equityä. Täällä ehkä enemmän semmoinen, että halutaan saada melkein joka osa-alueesta aika niinku
tuhtipaketti, mutta kyllä ne on musta ihan Suomessakin nykyään neuvoteltavissa ja että pystytään saavuttaa semmoinen niin kansainvälisesti hyväksytty linjaus. Se suurin, mitä ehkä ero on, että joissain näissä eurooppalaisissa yliopistoissa, niin siinä on vähän semmoinen niin kuin cap tablein tuhoamismentaliteetti, koska tulee semmoista massiivinen määrä kuollutta omistamista, mikä mä pidän kuolleena, koska eihän se yliopisto kuitenkaan sinne enää hirveästi kontribuoi siihen niin kuin oikeasti siihen startupin tekemiseen. Se on se suurin murhe musta noissa lisenssineuvotteluissa joidenkin eurooppalaisten yliopistojen kanssa, se cap tablein ongelmat, että siihen tulee niin kuin liikaa sitä siivua omistajuutta. Mutta mun mielestä ne on kyllä onnistuttu ihan ok neuvottelemaan ja on saatu järkeviä lopputuloksia ainakin näissä mun projekteissa. Joo, toi on mun oma kokemus myöskin, että kun siellä on liikaa omistusta sellaisella taholla, joka ei kontribuoi, ei rahaa eikä mitään muutakaan enää. Toiseksi on ehkä päätöksentekojärjestelmä on vähän hitaampi. Ei ole niin strukturoitu siinä, niin lopputulos on se, että kyllä niin kuin sijoittajat katsoo sitä aika kieroon, erityisesti jenkkisijoittajat. Ja jos mietitään, että pitäisi tehdä iso firma, niin Suomesta vaan loppuu pääomat, sun on pakko mennä niin kuin jenkkisijoittajien pakeille jossain vaiheessa. Niinpä. Ja silloin se sijoittaja sanoo, että ennen kuin sä oot hoitanut tämän, niin mä en sijoita tähän. Ja taas sitten se yliopisto ajattelee, että hitto soikoon, nythän tässä on hirveä määrä rahaa pöydällä, että nythän tämä mun omistus on hirvittävän arvokas. Ja sitten loppujen lopuksi sehän ei ole minkään arvoinen, kun sä et saa sitä rahaa, ellei sitä ongelmaa ratkaista. Niin, kyllä. Mutta joo, niin kuin sanoin, niin näistä asioista on väännetty varmaan joka yliopiston kanssa ja täytyy sanoa, että kyllä nyt on Helsingin yliopiston innovaatio, niin kyllähän me saatiin sitten kuitenkin ihan hienosti yhteisymmärrykseen yliopiston kanssa tämän kanssa, että kiitos heidän joustavuudelleen ja siihen, että oli neuvottelumahdollisuuksia. Joo. Sitä kannattaa kyllä foundereiden miettiä, sitä niin kuin lisensointivaihetta, että joskus kannattaa vetää vaikka niin kuin lopettaa projektin tekeminen, jos ei sitä cap tablea saa niin kuin järkevän näköiseksi, koska se on vaan sitten semmoinen hirveä painajainen siellä. Ja ehkä se on niin, että mieluummin prosentit pitäisi olla niin kuin ykkösiä prosentteja kuin mitään yhtään enempää. No se olisi se varmaan niin kuin ihan kansainvälinen, sanotaan ainakin US-näkökulma, sellainen niin yksinumeroisia. Kyllä. Varmaan se on semmoinen tyypillinen siellä, se lisensointi, tavallaan kontrakti. Mennään eteenpäin ja sulla on kuitenkin niin kuin paljon kokemusta sekä niin kuin Jenkeistä että Suomesta rahan nostamisesta, niin mennään niihin yhtäläisyyksiin ja eroihin. Esimerkiksi Blueprint Geneticsissa niin teidän ensimmäinen sijoittaja oli kuitenkin Suomesta. Ja sama nyt on tietenkin Avenue Biosciencessa ja näin edespäin. Niin kysymys kuuluu, että minkälaisia eroja sä oot huomannut ja minkälaisia yhtäläisyyksiä sä oot huomannut niin kuin rahan keräämisestä Jenkeissä ja Suomessa? No joo, täytyy sanoa, että ei ne niin kuin mun siihen, niin kuin, ihan siihen käytännön tekemiseen ja neuvotteluissa, niin en mä itse asiassa niin kuin hirveästi näe eroa, jos mä neuvottelen suomalaisen VC:n tai amerikkalaisen VC:n kanssa. Totta kai siellä on niin kuin, varsinkin nyt mun mielestä tämä eurooppalaisetkin VC:t on niin kuin lähempänä semmoisia niin kuin US-instrumentteja. Että se ei ole niin kuin sellainen eksoottista, jos mä tuun niin kuin SAFE-kontraktin kanssa amerikkalaisella. Meillä on Avenuen päämaja on Yhdysvalloissa, niin me ollaan tietenkin nostettu muun muassa SAFE-instrumentilla, että tuntuu, että se oli jossain vaiheessa, niin kuin SAFEkin tuntuu sellainen eksoottiselta eurooppalaisille investoreille, että joitain tämmöisiä niin kuin eroja on ollut historiassa, mutta mun mielestä tuntuu tällä hetkellä, että näistä on tullut ihan standardi instrumentteja ja mun mielestä kun mä pitsaan eurooppalaiselle VC:lle tai jenkki VC:lle, niin en mä valmistaudu jotenkin eri tavalla tai jotenkin neuvottelussa olisi jotenkin niissä neuvottelussa olisi välttämättä jotain massiivista eroa. Totta kai nämä valuaatioasiathan on semmoisia, mitkä aina tulee välillä vastaan eurooppalaisten ja amerikkalaisten investoreiden välillä. Joku ihan niin kuin standardin näköinen startup-diili valuaatioineen, Silicon Valleyssä kukaan ei edes räpäytä silmiä, se on ihan niin kuin normi juttu, niin täällä saattaa kuitenkin investorit olla niin kuin hengästyneitä kauhusta, että miten voi olla tuommoinen valuaatio tässä kohtaa. Kyllä. se on ehkä sellainen niin kuin pieni ero, mihin joskus aina törmää. Lisääntyvästi tohonkaan ei törmää mun mielestä, mutta ainakin niiden investoreiden kanssa, jotka on tottuneet jo tekemään esimerkiksi jenkkien kanssa töitä. Ehkä voisi ajatella niin, että Jenkeissä kaikki maksaa aika paljon enemmän kuin Euroopassa. Sitä kautta sitten summatkin täytyy olla isommat, ja jotta sä säilytät sen sun omistusosuutesi, niin kyllä. Myöskin valuaation täytyy olla korkeampi. Kyllä. Mutta sä et ole kuitenkaan mennyt siihen, niin kuin täällä jotkut mun vieraat on sanonut, että kannattaa olla niin kuin eri pitch-dekki
Eurooppaan ja Jenkkeihin. Ja ehkä se ero nyt on ollut siinä pitch deckissä nimenomaan siitä, että mikä on se tavoitteiden taso ja toisekseen sitten se valuaatio. En ole ikinä käyttänyt semmoista strategiaa, että mulla olisi ollut Eurooppaa eri dekkiä kuin USAhan. Että kyllä mä niin kuin lähtökohtaisesti aina lähtenyt siitä, että mä haluan vakuuttaa amerikkalaisen investorin. Ja mulla ei ainakaan toistaiseksi ole tullut semmoista vaikutelmaa, että jostain syystä se strategia olisi ollut huono sitten eurooppalaisille investoreille. Joo. Mutta tämä nyt on mun kokemus. Hei, mennään sitten vielä tuohon Avenue Biosciencein viimeisimpään kierrokseen. Tosiaan 2,3 miljoonaa euroa täältä Suomesta. Tietenkin, niin kuin sanoit, se on Helsingin yliopiston spin-outti ja suomalainen yhtiö. Ja teille tuli nyt sitten Voima Ventures tuli teidän niin kuin liidiksi ja sitten oli InVenture ja sitten oli vähän jenkkienkeleitä. Kerro hei tästä kierroksesta. Teillä on muutaman kuukauden vanha firma. Missä vaiheessa te lähditte hakemaan rahaa? Tietenkin kaikkihan julkistukset sun muut on aina eri asioita kuin mitä oikeasti ollaan tehty. Mutta kerro vähän tästä prosessista. Miten te lähditte lähestymään rahoituksen keruuta? No joo, me aloitettiin rahoituksen keräys tuossa niin kuin kevät-talvella oikeastaan nyt tänä vuonna 2024. Mun mielestä me tehtiin niin kuin aika lailla sama strategia kuin ainakin osittain myös niin kuin aikaisemmissa prosesseissa, että lähdettiin pitchaamaan meidän tarinaa ja ottamaan se investorifeedback vastaan. Ja täytyy sanoa, että se ihan semmoinen klassinen tarina, että ensimmäiset 4 kuukautta otettiin aika lailla niin kuin turpaan. Ja se turpaan ottaminen johti siihen, että se pakotti myös meitä miettimään sen teknologian ja sen kaupallisen vision vähän niin kuin uusiksi, jonka jälkeen itse asiassa mun mielestä koko firman arvo nousi merkittävästi, koska käytitte ilmaisia konsultteja. Niin, eli kyllähän se sanotaan, että kun sulla on se teknologia kädessä ja sä ensimmäisen kerran rupeat ensimmäistä investoridekkiä piirtämään ja sä oot niinku pohtinut sun niinku co-founderin kanssa, että mitä tällä teknologialla voi tehdä, niin sä päädyt semmoiseen niinku V1-versioon siitä. Ja se on sitten, kun sä rupeat sitä oikeasti niin kuin tuolla niin kuin esittelemään, sitä kannattaa pitsata vaan niin kuin mahdollisimman monelle ihmiselle ja saada se semmoinen niin kuin, tavallaan se kaikki negatiivinen feedback, miksi tähän ei todellakaan kannata investoida, koska se on kyllä niin kuin uskomaton evoluutio, miten tämmöisen samanlaisen teknologian voi niin kuin sit paketoida niin kuin hyvin erinäköiseksi. Se, niin kun se tavallaan se evoluutio lähtee liikkeelle. Ja se koko business-skenaario ja kaikki se strategia sen teknologian ympärillä vaan niin kehittyy radikaalisti. Se on mun mielestä, se on musta huikea prosessi se tavallaan ensimmäisen kerran lähtee investoreilta pyytämään rahaa tämmöisellä teknologialla, koska se tietää, että nyt ollaan menossa semmoiseen todella luovaan vaiheeseen. Tullaan saamaan kovaa feedbackia ja se tulee olemaan massiivisessa evoluutiossa se pitch deck ja se koko visio. Ja näin mulla useimmiten on ollut se. Muista Cardio-signaalikin oli aika paljon tämmöistä. Että meillä oli joitain senaarioita, mutta se semmoinen evoluutio siitä, kun sä saat tarpeeksi hittejä ja saat sitä feedbackia, niin se koko tarinan kerronta ja strategia sen teknologian ympärillä vaan niin kuin kehittyy sillä niin kuin aika lailla eksponentiaalisesti. Ja mun mielestä se on avainasema, jos sä haluat nostaa sitä rahaa, niin että sä voi mennä samalla dekillä ja samalla strategialla, millä sä saat koko ajan niin kuin hittiä ja sä saat ei-vastauksen. Niin kyllä sun pitää mennä peilin ääreen ja miettiä, että pitääkö tämä niin business rakentaa jotenkin uusiksi. Tai miten me saadaan tämä valjastettua semmoiseksi, että tämä on niin kuin investable. Ja mun mielestä meillä oli toi viime kevään, oli oikeastaan samanlainen prosessi. Että siinä tehtiin niin kuin varmaan, siellä alussa oli varmaan semmoisia investoreita, jotka mä varmaan haluaisin. Mutta mä tiedän, että me ei oltu vaan niin kuin valmiita ehkä silloin meidän sillä ensimmäisellä tarinalla tavallaan ja sen teknologian niillä niin kuin ensimmäisellä niin kuin kaupallisella ajatuksella. Sitten käytännössä puhuttiin eurooppalaisille, amerikkalaisille, suomalaisille, kaikenlaisille investoreille ja tietenkin tuossa oli joitain tuttuja, kenen kanssa on jo aikaisemmin tehty startuppeja, niin siitä se lähti sitten tavallaan se vyyhti aukeamaan ja sitten yhtäkkiä meillä oli niin kuin oversubscribed kierros käytännössä, että mulla oli niin kuin enemmän investoreita tulossa, kun me oltiin siinä kohtaa valmiita ottamaan niin kuin tavallaan sen meidän safe-valuaation ja yömän suhteen, että saatiin niin kuin tavallaan sitten valita meille semmoista niin kuin hyvät investorit semmoista pienestä puulista. Hei, mennään takaisin vielä tuohon, kun sanonta sanoo, että jos sä haluat rahaa, niin me kysyy neuvoa sijoittajilta. Ja jos sä haluat neuvoja, niin me kysyy rahaa. Oliko se niin, että te kuitenkin silloin alussa kevättalvella, niin te menitte jo kysymään niin kuin rahaa, vai oliko teillä vaan silleen, että tässä on meidän pitchi, mutta me ei vielä niin kuin haeta rahaa? Ei, kyllä me mentiin vaan
aina hakee rahaa. Niin, aidosti pitchaamaan. Aina hakee rahaa, joo. Että ei me menty kysymään neuvoja. Kyllä. Ja neuvoja tietenkin, tai sanotaan, siitähän tuli sitä feedbackia kyllä sitten. Kyllä. Joo, se oli se meidän strategia. En mä ikinä itse asiassa mennyt investoreille kysymään vähän niin kuin neuvoa. Joo. Mä oon aina mennyt pitchaamaan rahaa. Kyllä. Niin. Joo, enkä mä silleen ajattele, että siinä on hirveästi eroa varmaan muuten kuin se, että jättää sen askin pois, että kertoo sen jutun. Tällaista me ollaan duunaamassa Niinpä. Ja mitäs sun näkemykset olisi. Ja ei me vielä tiedetä, kuinka paljon me tarvitaan tähän, kun me ei ihan olla varmoin siitä, että ollaanko me, niin kuin, mikä se meidän kaupallistamisen malli on ja muut. Joo. Niin ehkä se on mun mielestä ehkä se neuvon kysymisen ero ja rahan keräämisen ero. Joo. En tiedä, mitä sijoittajat tykkää tästä, että sä menet sinne vaan kyselemään muina miehinä, että miten tämä pitäisi tehdä vai että onko se noin. No tällä hetkellä, jos mä ajattelen, että me ollaan just nostettu kierros, mutta mä tiedän, että meillä on tulevaisuudessa tulee seuraava kierros, niin jos mä nyt niin kuin pidän mun tavallaan tapaan uusia investoreita, niin eihän mä mene sinne semmoisella tykityksellä, että olen nostamassa rahaa, vaan mä menen kertomaan niin kuin teknologiasta ja visiosta ja että ensi vuonna tulee rahoituskierros, että lähinnä tee sitä semmoista pohjatyötä. Siinähän ei tietenkään mennä semmoisella niin kuin rahan keruumeiningillä, vaan se on enemmän semmoinen niin kuin suhteiden luomista. Että kyllä investoritapaamista voi olla myös semmoisia. Kyllä. Näin. No mutta hei, ehkä sellainen ajatus myöskin, että jos sä meet niin kuin sijoittajalle ja se sanoo sulle ei, että tämä ei nyt lennä tämä sun juttus, niin onnistuitteko te kääntämään jotain sellaisia sijoittajia, jotka aluksi sanoi teille ei, niin tällä iteraatioprosessilla, jolla te paransitte teidän niin kuin business casea, niin sanoiko se myöhemmin sitten joo? No joo, tämä mun niin tämän lähihistorian, jos ajatellaan tätä pitchaamista, niin mulle ei ole semmoista vielä sattunut, että joku sanoo ei ja sitten sen prosessin aikana se yhtäkkiä tulisikin ja sanoisi joo. Kyllä. Toisaalta niin kuin jos ajatellaan, että me aloitettiin siellä niin kuin talvella keräämään ja siinä sitten tavallaan oli se oppimisprosessi, niin me kuitenkin sitten oltiin jo niin kuin closeaamassa kierrosta sitten 5-6 kuukauden päästä. Että siinä ehkä aikaikkunakaan ei sovellu siihen, mutta siellä on paljon nyt semmoisia ei-investoreita, joiden kanssa mä oon todella niin kuin paljon nyt niin kuin hyvissä väleissä, jotka todella kiinnostaa tavallaan se next phase. Että kyllähän osa näistä investoreista on ihan sanonut suoraan, että eihän ne niin kuin investoi tähän kohtaan. Mutta, ja se on myös monesti se ei-vastaus, että on liian aikaisin niiden kanssa liikkeellä. Mutta ne on siis semmoisia, että niiden kanssa saa takuu varmasti sen uuden meetingin niin kuin seuraavaan kierrokseen. Että siinä mielessä noita kannattaa tavata, eikä ei ole aina niin kuin negatiivinen asia, että se on, ei voi olla tarkoittaa kyllä sitten varmaan seuraavalla kierroksella. Mutta semmoista, että mä olisin niin kuin samaa kierrosta jahtaessa saanut jonkun ei muuttumaan kylläksi, niin ei ole mun kohdalle kyllä tapahtunut, että joo, tämä on varmaan oma kokemus kanssa, että näin ei tapahdu. Että se on sitten, jos sä saat tulokset aikaiseksi, niin sit sä pystyt seuraavalla kierroksella 1,5–2 vuoden päästä mennä kysymään. Ja silloin ne voi katsoa, että hitto soikoo, täällähän on tapahtunut se, mitä on luvattu silloin viimeksi. Kyllä. Näin edespäin, niin sehän on se juttu. Kyllä. Mutta käytännössä niin 5-6 kuukautta meni, että saitte kierroksen kasaan. Ja taistelu selvästi, eli ensin otettiin niin kuin turpaa 4 kuukautta. No siinä oli semmoinen niin kuin ihan terve evoluutiovaihe. Saatiin tämän tyyppinenkin teknologia. Meillä siinä on paljon oli semmoisia aha-elämyksiä siinä, kun sä rupeat sitä niin kuin sun pitchiä, sä jumppaat sitä sun pitchiä, sä käyt jatkuvasti sitä presentoimassa, niin sä vaan sitten jossain kohdassa sä heräät, että itse asiassa meidän pitää muuttaa A, B ja C tässä meidän niin kuin koko hommassa. Ja se lopputulos on niin kuin, sanotaan, että tämän koko prosessin jälkeen mä oon niin kuin 100 kertaa innostuneempi tästä teknologiasta, kun mä olin silloin, kun mä aloitin tästä tekemään tavallaan. Nyt mä yhtäkkiä niin kuin tajunnut, että minkälainen kultakimpale tässä oikeasti on kädessä, vaikka mä silloinkin tiesin, että tässä on jotain mahtavaa kädessä, mutta se evoluutio on niin kuin tosi tärkeä meille itsellemme myös, koska itse asiassa me huomattiin, että tästä tuli nyt niin kuin vielä parempi ja vielä arvokkaampi. Se oma kokemus on se, että sijoittajathan on oikeasti äärimmäisen hyviä apureita juuri tuossa, mistä sä puhuit, koska ne näkee näitä muita startuppeja niin paljon ja ne näkee niistä, mikä toimii, mikä ei toimi. Lopputulos on se, että ne pystyy jeesaa sua tosi monessa asiassa. Joo, kyllä se feedback ja se on myös se osittain semmoinen niin kuin ei-sanallinen feedback. No nehän kohteliaita ihmisiä. Niin, siis välillä vähän liikaakin. Niin, kyllähän se, että sä pitchaat sitä investoreille, mahdollisesti sä pääst pitchaa niinku potentiaalisille advisoreille. Kyllä se, että sä vaan niinku esität sitä sun teknologiaa ja visioa jatkuvasti mahdollisimman monelle ihmiselle.
se on niin kuin tosi semmoinen niin kuin luova prosessi. Ja eikä sitä edes pysty täysin ehkä niin kuin välttämättä aina edes niin kuin sanoin kuvaamaan, miten se, niin kuin, se prosessi, kun sä teet sitä ja joudut koko ajan vähän niin kuin modifioimaan. Sä näet ihmisten ilmeistä ja se on semmoinen, niin kuin, siellä on paljon semmoista, niin kuin, ei mitään kauhean konkreettista, mutta se on niin kuin se sun oma aivotoiminta niin kuin modifioituu siinä prosessin aikana. Ja se on osittain feedbackia ja se on vaan osittain semmoista niin kuin, vähän niin kuin semmoista niin kuin taikapölyä, mitä siinä tapahtuu, kun sä yhtäkkiä havaitset, että tämä mun tapa kertoa tämä ei ole hyvä. Mä luulin, että se on hyvä, mutta tämä ei ole hyvä. Ei nämä ihmiset jotenkin ei tajua sitä. Ja sitä pitää jatkuvasti muokata. Että kyllä mulla on melkein semmoinen, että mä muokkaan sitä investoridekkiä todella niin kuin tiuhaan. Tapaa, millä mä niin kuin kerron sitä tarinaa. Jos mä huomaan, että se ei vaan niin kuin resonoi. Jos ei se resonoi sulle, niin todennäköisesti, että kun mä menen puhumaan jollekin toiselle, niin ei se sillekään resonoi. Mun pitää jotenkin ymmärtää, että miksei se resonoinut sulle. Kyllä. Ja nopeasti pystyä muuttamaan sitä. Se on semmoinen niin varmaan yksi taikasana siinä investorikierroksessa ja oikeastaan kaikessa myynnissä. Myyntiähän tämä on. Teillä tuli voima leadiksi ja sitten teillä tuli InVenture, tuli sitten followeriksi siihen mukaan ja sitten oli näitä US Angeleita, niin voima tietenkin sijoittaa tämän tyyppisiin startuppeihin ihan normaalistikin, mutta oliko niin kuin InVenturen mukaan saamisessa hyötyä siitä, että se oli tuolla jo aikaisemmin teillä niin kuin sijoittajana sitten Blueprint Geneticsissa? No joo, olihan siitä tietenkin hyötyä ja joo, ehdottomasti. Pystyykö sitä niin kuin suhdetta jollakin tavalla kuvaamaan, että miten se niin kuin kehittyy, kun on edellisessä startupissa jo mukana sama sijoittaja? Onko se niin kuin vaan sitten silleen, että hei, että no joo, tämä meni niin hyvin, että totta hitossa mitä tahansa sä teet, niin saat meiltä rahat, vai pitääkö sinnekin pitsata uudestaan? Pitää käydä pitsaamassa ja vakuuttaa ja kyllä siinäkin on kaikennäköistä due diligencea ja muuta, mutta kyllä se selvä homma, että jos on vanhoja tuttuja ollaan joskus tehty jotain menestyksekästä yhdessä, niin varmaan se semmoista niin kuin tähdet on semmoisessa asennossa, että tässä olisi niin mahdollisuus tehdä uudestaan yhteistyötä. Totta kai sun pitää silti vakuuttaa ja saada muita investoreita mukaan ja kaikkea semmoista, että ei semmoista niin kuin tyhmää rahaa missään ole, että kyllä sä joudut jokaisen pennin eteen töitä tekemään, mutta kyllähän se auttaa, jos sä oot tehnyt joskus jonkun kanssa aikaisemmin. Joo. Niin. Eli vanhoilla meriteillä on tietty arvo, mutta ei kuitenkaan loppuun asti riitä. Pitää olla uudetkin meritit kunnossa. Kyllä. No mutta hei, otetaan tähän loppuun niin sun tärkeimmät opit rahoituskierroksista ja niiden keräämisestä. Miten rahoituskierrokset saadaan klousattua? No joo, kyllä me äsken vähän itse asiassa niin kuin sivuttiin ehkä ainakin mun sitä henkilökohtaisesti yhtä niin kuin tärkeää asiaa on se semmoinen niin kuin kyvykkyys viedä se pitch deck semmoiseen niin kuin evoluutioprosessiin ja olla niin kuin kriittisiä sille kaikille omalle ajattelulle, että kun sä käyt sitä pitchaamassa tuolla, niin siinä on se turpaanoton vaihe, koska se on ainakin, vaikka tämä on kuinka pitkään tehnyt, niin taas kerran kun lähdettiin paketoimaan Avenue-teknologiaa niin kuin investable niin kuin ajatukseksi, niin kyllä me paljon virheitä siinä oli, että se on vaan niin kuin, se pitää lähteä semmoisella nöyrillä asenteella, että sä menet hakee feedbackia, sä pitchaat ja sä saat jatkuvaa feedbackia ja sun pitää pystyä niin kuin innovoimaan sitä, tarvittaessa vaihtaa se koko sun niin kuin tarina ihan niin kuin uudenlaiseksi ja miettiä koko business-malli uusiksi, että sun pitää olla niin kuin valmis semmoiseen niin kuin tavallaan viemään sitä, tavallaan pistämään se teknologia semmoiseen evoluutiovaiheeseen ja se vaatii paljon energiaa ja tietenkin rahoituskierroksen nosto on, se vie hirvittävän määrä aikaa, se vie musta sen takia hirvittävän paljon aikaa, koska sun pitää usein pivotoida siellä sun dekissä koko ajan jotain ja joskus tehdä hyvin radikaaliakin muutoksia ja keksiä jotain ihan uusia niin kuin senaarioita sen teknologian käytölle. Että sehän on niin kuin, ja se on se mun mielestä, mihin pitää, niin kuin, sun pitää niin kuin valmis semmoiseen. Ja sitten toisaalta mä uskon kyllä semmoiseen niin kuin määritulaiseen serendipityin, että sun pitää niin kuin, niin, että mulla on elämässä paljon ollut semmoisia, niin kuin, että jos ajatellaan jotain Cardiosignalin A-kierroksen lead-investoria, niin se on semmoinen niin kuin sattumoinen käytävällä tapaaminen jossain konferenssissa. Ei mikään semmoinen standardi, niin kuin joku teki jotain introja. Että se semmoinen, ja mulla on muitakin tämmöisiä esimerkkejä siitä, miten niin kuin uralla on lähtenyt asioita liikkeelle ihan vaan tämmöisen niin kuin sattumatapaamisten kanssa, että kyllä se volyymia pitää tehdä. Sun pitää käydä pitchaamassa, ei pelkästään investoreilla, vaan pitchata tätä kaiken näköisille asiantuntijoille ja kollegoille ja ihmisille, jotka vähänkin ymmärtää tätä. Että sun pitää vaan niin kuin hakea sitä niin kuin
hakea niin kuin vaan massiivinen määrä semmoista niin kuin feedbackia ja se prosessi itsessään, niin se panee sut tulille sen suhteen, että se joudut niin tosi paljon miettimään, että onko tämä niin kuin oikea ratkaisu tälle teknologialle. Mä luulen, että se on se semmoinen niin kuin prosessi, mikä tarvitaan. Ja että sitten yhtäkkiä tulee vastaan ne semmoiset investorit, tai sä oot valmis tekemään sen viimeisen häikäisyn jollekin VC:lle ja investoriporukoille, että nyt tämä on niin valmis, nyt tämä on niin investable-projekti. Ja mun mielestä niin kaikki investorikierrokset, missä mä oon jotenkin ollut mukana, niin siihen on aina liittynyt tämmöinen evoluutio. Se ei ole ikinä ollut helppoa, mutta kyllä se lopputulos on, että koko niin kuin startuppi on paremmassa tilassa lähtee niin kuin eteenpäin yleensä tämmöisen prosessin jälkeen. Startup-yrittäjän elämä on verta, hikeä ja kyyneleitä, mutta mukaan mahtuu myös huonoja päiviä. Kyllä. Hei, ihan mahtava keskustelu, Tero-Pekka. Suurkiitos, kun ehdit tänne studioon mun kanssa. Hei, kiitos. Oli tosi mukava käydä täällä. Kuuntelit Rahoituskierros-podcastia, jossa founderit paljastavat parhaat oppinsa rahoituksen keräämiseksi sijoittajilta. Mikäli pidit kuulemastasi, klikkaa follow, jaa jakso kaverillesi ja jätä painava mielipiteesi podista alusta.